pitää opetella kaikki hallitukset. Joo. Eli tekee mieli ja lopettaa tietysti. Näin ei ole. Eli tuppaa. Kyllä se osaa. Se on kuitenkin kouluun päästä. Niin. Vaikka toki se on päästä. Joo, ja sulla oli 19 ja 90. Viime vuonna. Ei vissi jotain kemiaa, kun oli haluttu otettiin. Thank you.
jumalauta, se oli niinku... Mikä tässä on systeemi? Mä en oikeastaan tiedä. Okei. Mikä on nyt tilanne siis? 2-0. Onko se niinku kolmesta voitosta vai? Joo. Mega comeback käynnissä. Vittu se toinen rundi oikeesti. Se oli brutaali. Ei ihan riittää. Pelaa puolella. Ja kuka toinen on? Kuu. En mä tiedä. Ei. Niin joo. Minä kukaan. Vittu, se on tätä niinku harjan...